Ja tervetuloa jälleen kerran Scandinavian Hunks podcastiin. Tänään mulla on vieraana Toffe Said. Mitä ukkeli? Kiitos. Ei tässä kummempia. Kiva olla takaisin toimistolla niin sanotusti. Kyllä. Se on kyllä munkin mielestä tosi siistiä nähdä äijää täällä pitkästä aikaa. Miten on mennyt tälleen niin kuin viime aikoina tai tälleen 2020, miten on lähtenyt käyntiin? No mulla on itse asiassa ollut vähän erilainen vuosi. Mä olin tammikuussa lomailemassa ja sitten kun palailin töihin, niin tulikin tietysti nämä poikkeustilat tänne Suomeen ja koko maailmalle, niin nyt ollut sitten vähän iisimmin kotosalla ja ottanut rennosti. No, miltä se on tuntunut? Onko kuitenkin ollut sille ihan jees, että hyvää vaihtelua tuohon? On, ja joo, ja mä oon suhtautunut aika rennolla mielellä siihen, ja nyt on tosiaan pystynyt tehdä semmoisia asioita, mitä ei useasti sitten tule tehty, ja oltu kotonkin vähän enemmän. Joo. Mun mielestä ihan jees ollut. Mä oon ihan samaa mieltä, että ei tässä niinku ihan mukavasti ole mennyt kyllä näistä poikkeuksista huolimatta, että ei ole silleen ruvennut itkettää se asia. No se on hyvä. On ollut paljon valoisia puolia itse asiassa. Kyllä. Mutta mennään sitten itse asiaan, niin kerropas, että milloin sä oot aikanaan päätynyt Hunks-ryhmään ja miten tää tapahtui tää homma? Se taisi olla oikeastaan varmaan 2013 vuotta ja vähän ehkä siinä 2012 loppupuolelle. Mä itse asiassa olin Hankseistakin tutun Nikitan kanssa työvuorossa ja mä sit nuorena innokkaana pojan kloppin vähän kyselin, että no millaista hommaa se on. No se ei oikeastaan siinä vaiheessa vielä edennyt hirveästi pidemmälle, mutta sitten mun lapsuuden ystävä Kemppaisen Sauli oli muuttamassa Helsinkiin ja sanoi mulle, että pitäisi saada autokyyti tuohon Pietarin kadulle, että hän on työhaastattelu siellä. Ja mä olin siihen aikaan Skavoliinilla töissä tuossa Pietarin kadulla itsekin ja mä heti Hanksin tuohon varasto-oveen ja mä tajusin, että kaverihan on menossa Hanksien kästäreihin, että pitäisiköhän sitten itsekin. Ja no sitten mentiin vähän eteenpäin siitä, niin Sauli muuttikin sitten mun kanssa saman katon alle ja se oikeastaan oli sitten siinä, että ei mennyt montaa kuukautta, niin mä kävin sitten Mauno ja Samulin kanssa juttelemaan ja oli just uusi showkin tulos, niin se oli ihan helppo sauma sitten niin kuin hyppää siihen mukaan. Tai tietystikään ikinä se ei helppo ole, koska eihän tänne ketä vaan valita ja niin, oteta niin mukaan. Mut silleen mä oikeastaan päädyin ryhmään. Et mä olin siinä vaiheessa, mä olin 19 itse silloin, että nuorempia jätkiä, ketä silloin oli. Joo. Miten sitten alkuun piti reenata hulluna niitä koreografioita ja näin, niin miltä se susta tuntui? Tuntuiko se tutulta vai oliko se ihan tavallaan hyppy toiseen maailmaan? No osalla tavalla joo, oli hyppy silleen uusiin juttuihin. Mä oon aina itse tykännyt liikkua ja tanssia, että se oli niinku itselle silleen aika normi juttu. Mutta tietysti sitten taas kun harjoitellaan tuommoista showta ja uusia biisejä ja tietysti se shown kestokin on kohtalaisen pitkä, niin kyllähän se otti aikaa itsellä siihen alkuun, mutta sitten tietysti kun harjoitteli, niin se juurtui tuonne takaraivoon ja rupesi meneekin hyvin. Joo, mä oon itse asiassa joskus kuullut itse, meidän castingissa oli joku, joka oli joskus ilmeisesti ollut samoissa castingissa sun kanssa, että Toffe oli sellainen tosi iso jätkä silloin, että äijällä oli vissiin kuitenkin niin kuin raamit oli niin sanotusti kohdallaan silloin, että oli joo, no mä pelasin itse 17 vuotta fudista aikoinaan. Ja siis on vieläkin. Niin, mä katson, mulla on vaan iso paita päällä. Mutta silloin mä muistan, kun showtreenit alkoi ja mulla oli hyvä motivaatio siihen. Mä reenasin 2 kertaa päivässä, kävin puntilla, tein paljon aerobista ja söin hyvin ja mä oikeasti panostin siihen juttuun. Se oli mulle, tietysti ikä oli sen verran vähän, niin se oli kova juttu mulle itselle ja sitten tietysti piti päästä vähän vanhemmille näyttää, että millainen se kunto pitää olla. Mutta kyllä mä silloin, se oli mulle semmoinen mielekäs ja uusi juttu, niin kyllä mä siihen panostin silloin, kun mä ryhmään tulin. Joo, muistan itsekin tämän samantyyppisiä tuntemuksia, just että se kondis oli aina vähän just semmoinen, että siitä lähtien kun ollut mukana ryhmässä, niin aina vähän silleen, niin kuin, että ei vitsi, että onkohan me nyt tarpeeksi hyvässä kondiksessa, että nyt pitää taas vähän niin kuin panostaa ja näin. Että siinä on tavallaan, vaikka ei me kilpailla keskenään, niin silti siitä syntyy semmoinen. On, ja sitten se on taas hyvä siinä mielessä, kun on paljon jätkiä, niin siellä on myös
myös sit niitäkin, ketkä voisit sanoa, että hei, nyt pitää vähän kiristää, jos se kunto lähtee löystyy. Se on taas hyvä puoli siinä, että se treenaaminen pysyy aktiivisena ja siihen panostaa oikealla lailla. Joo, kyllä se on vähän niin kuin pakko, koska kukaan ei kuitenkaan halua mennä sinne lavalle lähtökohtaisesti nolaamaan itseänsä. Juurikin niin näin. Siitä tulee just hyvä semmoinen rutiini ja pakote omassa päässä ainakin. Mites sitten, niin kauan sä teit kaiken kaikkiaan Hanks-hommia ennen kuin jäit tälle niin sanotulle tauolle? No aika lailla se 3 vuotta meni sille sutjakkaasti, että siinä oli paljon arkikeikkoja ja oli myös viikonloppu. Et mä silloin jo samaan aikaan tein portsarihommia rafloissa, mutta tietysti meidän keikathan osui aika pitkälti viikonlopuille, niin joutui sitten vähän sen kattoo, että mikä tarve täällä oli ja miten sitten oli muita töitä. Sitten oikeastaan mä rupesin perustelemaan omaa firmaa ja sain ihan hyviä asiakkaitakin, niin se oli ehkä semmoinen steppi sitten, että mä vähän vähensin niitä keikkoja. Ja sitten tietysti kun se yritystoiminta lähti laajeneen, niin oli sitten oikeastaan vähän pakkokin keskittyä niihin enemmän. Ja niitä edelleen. Et mulla on nyt ollut se 6 vuotta oma portsarifirma ja sitä tehdään edelleen. Joo, se on ja ilmeisesti on mennyt ihan hyvin ja koko ajan on laajentunut. Että on mennyt hyvin ja ollaan laajennut ja nähty teitäkin meidän omissa niin, paikoissa. Niin, sitä mietit, että on monessa mestassa tullut heitetty yläfemmalle, että taitoitte täälläkin. Joo, se on ihan hauskaa. Hauskaa nähdä kuitenkin frendejä, ketkä tulee töihin mun työpaikalle kanssa, niin se on ihan mukava katsella vierestäkin. Joo, kyllä voin sanoa, että CitySafen kanssa minulla on ainakin ollut aina erittäin turvallinen olo. No, se on hyvä. Se kaikki ravintoloitsijat, jos mietitte, niin vinkkinä. Kiitos. Mitäs sitten tänä päivänä tosiaan oot siirtynyt enemmän tuohon yritysmaailmaan ja näihin, niin ootko kuitenkin minkä verran tekemisissä sitten tämän Hanks-yhteisön kanssa edelleen? No muutamien kanssa ihan silleen kirjoitellaan ja soitellaan ja sitten tietysti nyt Nikita on mun yhtiökumppanina tuossa CitySafeissa, että sen kanssa nyt ollaan, jos se nyt ihan joka päivä, niin joka toinen päivä yhteyksissä. Et se nyt on jäänyt ehkä sille suurimmaksi, kenen kanssa on jatkuvasti tekemisissä. Mutta totta kai aina jos nähdään, niin pysähdytään juttelemaan ja heitetään yläfemmat. Ei ole oikeastaan ketään semmoista, kenen kanssa ei sitten voisi olla niinku tekemisissä. Joo. Ja välillä saattaa eksyä jopa ulkomaan reissullekin. Näinhän meillä pääsi käymään. Me oltiin kauas sitten aikaa, kun me Mallorcaa käytiin. 3 vuotta sitten. Joo, siellä oli menoa ja vilskettä. Se oli korkean profiilin reissu. Oli. Siitä on jäänyt hyvät muistot ja joskus tehdään uusia reissuja. Joo, siitä on myös paljon hyviä snappeja, niistä voi tehdä kokoelma jossain vaiheessa. Nyt pystyy mihinkään julkaisemaan, että se on aika väkevää settiä niin sanotusti. Mitäs sitten, mennään vähän tämmöiseen diipimpään hommaan, niin miten sä mietit niin Hanks-uraa, että muuttiko se sua ihmisenä silloin, kun kaikki tämä tapahtui, keikat ja tietynlainen julkisuus ja muu? Niin. No en mä tiedä, muuttiko se mua ihmisenä, mutta tietysti kun mä olin silloin tosiaan 19 ja totta kai jokainen nuori mies tietää, että huomio on mukavaa ja esillä oleminen on kivaa, mutta suurin mulla oli kuitenkin se, että mä sain niinku oikeasti hyvän fiiliksen siitä esiintymisestä ja kundeista, kenen kanssa tätä pääsi niinku tekemään. Se oli niinku se ykkösjuttu siinä. Ja ehkä sitten taas sitä mietti nuorempan, että mitä jos sitä on liikaa valokeilassa, jos sieltä tulee huonoja juttuja tai tulee hyviä juttuja, että se suhtautuminen siihen, että miten sitten ne itse ottaa. Mutta ei se mua niinku ihmisenä muuttanut. Et mä oon pyrkinyt aina olemaan ihan samanlainen kuin mä oon. Et se, että onko mä Hankseis vai en, niin se ei tee musta yhtään erilaista ihmistä. Et mä ainakin itse sain tosi hyviä kokemuksia ja se myös kasvatti mua paljon ihmisenä, koska mä olin nuori kundi ja sitten oli vanhempia jätkiä, kenen kanssa oli kuitenkin töissä. Niin mä sain siitä hyvää oppia. Sitten taas nyt miettii mun nykypäivän duunia,
mä joudun olla ihmisten kanssa paljon tekemisissä ja mä joudun välillä tehdä yritysesittelyitä ja muuta, että mä joudun esiintymään myös, niin se on ollut suuri plussa, että ei jännitä enää sitä, että onko siinä 100 vai 1000 ihmistä, niin se ei enää ole itselle semmoinen kynnys. Et tietysti alkuunhan se oli, että kyllä sitä vähän perhosi oli vatsas, kun ekoille keikoille meni, mutta pelkästään itselle on jäänyt niinku positiivisia juttuja tästä ja on edelleen mielessä hyvin. Joo. Useinkin. Tuli mieleen noista, jos kun puhuit keikoista ja esiintymisestä ja siihen liittyvistä fiiliksistä, niin oliko sulla ennen Hanksei esiintymiskokemusta niin kuin aiemmin elämässä? Ei mulla oikeastaan niin, että se oli ihan uusi juttu. Se sitten oli mulle ihan uusi juttu. Ainut oikeastaan, mitä mä olin ehtinyt, mä olin just armeijan käynyt ennen kuin mä sitten ryhmään tulin, ja sitten oikeastaan koulut ja pelailin futista nuorempana. Et siinä oli niinku mun oikeastaan elämä tohon asti, että ei ollut esiintymiskokemusta. Mutta jotenkin sitten taas ryhmähän yhdistää se, että kaikki on omalla lailla erilaisia jätkiä, mutta kaikissa on kuitenkin jotain samaa. Yep. Ja se niinku, tämähän oli tosi helppo tulla, että se tuntui, tiedätkö, semmoiselta, vähän sama kuin sä pelaat jossain jengissä futista tai lätkää, niin siellä on se pukukoppielämä ja kaikki puhaltaa yhteen hiileen, niin se on niinku tämmöisen, tässä mun mielestä yksi parhaimpia juttuja, että kaikki puhaltaa yhteen hiileen ja siellä on tosi hyvä meininki. Nyt kun eletään tosiaan sitten aikaa Hanksuran jälkeen, niin miten sä koet, onko sun elämäntyyli muuttunut yhtään? Toki ulkoisesti nyt ei varmaan hirveästi, että edelleenkin on rutiinit, että näytetään hyvältä ja käydään. Kyllä, salilla ja on tukka mintissä, parta mintissä ja lihakset kunnossa näin, mutta tolleen niin kuin muuten, niin onko elämäntyyli muuttunut? No duunit taas, mitä mä nyt teen, niin onhan se, no ne on ravintoloissa edelleen, mutta toisaalta jonkun verran on muuttunut, että silloin kun keikkaili, niin eli sitä niin kuin ihan täysille. Se oli itse asiassa välillä aika raskastakin, että sä ajat 1000 kilometriä viikossa ja sitten välillä käyt laivalla ja unet saattaa jäädä vähäiseksi välille. Nyt on ehkä tämän jälkeen on tullut semmoiset normaalit arkirytmit ja sitten viikonloppuisin, kun käy valvoa yöt, niin niihin on omat rytmit. Sitten taas yrityksiä pyörittää, niin siinä on niin paljon kaikkea, että mäkin joudun ajamaan autolla edelleen aika paljon. Et on se vähän muuttunut, ja sitten taas se vapaa-aika, että ei hirveästi tule vapaa-aikaa tuhlattua niin kuin yökerhoihin varsinkaan. Et kun saa tehdä duunia siellä nyt, niin ei ole semmoinen hirveä hinku päästä sinne sit vapaa-ajalle. Sitten taas silloin, kun keikkaili, niin oli nuori ja menoja alkaa vipatti, niin se oli täydelliseen aikaan niin sanotusti. Et vähän on muuttunut ehkä rauhallisempaa suuntaa, jos voisi näin sanoa. Joo. Mites sitten, tiesitkö, että Hanksit juhlii 20-vuotisjuhlaa tänä vuonna? Totta kai mä tiesin. Mä testasin vaan. Minkälaisia fiiliksiä se herättää sussa? 20 vuotta, se on paljon. Se on pitkä aika viihdealalla Suomessa varsinkin. Et mä muistan silloin, kun olit oikeasti nuori, 15-16, ja katteli oli, ryhmä oli tuttu ja ne silloin jo veti kovaa ja oli huipulla, niin onhan se kova juttu. Ei Suomessa ole montaa viihdealan yritystä, mikä vuodesta toiseen pötkii eteenpäin ja ne on koko ajan siellä, missä kuuluu olla. Et on se pakko mennä kattoa. Niin, mä vaan mietin, että riittääkö välttämättä ihan vaan se kattominen, että mulla on sellainen kutina, että ehkä suakin tullaan kuitenkin vielä näkemään lavalla, uskallatko sanoa tähän mitään kommenttia? En mä uskalla, mutta kyllähän siihen jotain pitää vastata, niin kyllä mä siellä paikan päällä on, mutta jos jätetään se salaisuudeksi, että onko mä lavalla vai katsomassa. Mutta jos muut kysytään, niin kyllä mä näen sut siellä repimässä paidan irti. Kyllä mä itsekin näkisin. Mites loppuun, niin haluaisitko, onko sulla jotain tämmöistä sanomaa tai muuta, mitä haluat välittää koko maailmalle, parantaa maailman rauhaa tai yleistä mieltä tai politiikoille tai ihan kelle vaan heittää terveisiä vaikka iskelle ja äidille? No, mä en ehkä ole semmoinen maailmanparantaja luonteeltani, mutta ehkä sen, että ihmiset koittaa olla iloisia ja nauttimaan siitä kuitenkin, että ei tämä maailma tähän ole kaatumassa. Itse, niin kuin mä sanoin tuossa alussa, että mä oon yrittänyt olla hyvällä fiiliksellä ja kyllä se paluu normaaliin sieltä vielä tulee. Et
koittaa nauttia, elää hetkessä. Se on ehkä se oma sanoma. Joo, ja mäkin itse asiassa voisin sanoa tähän loppuun, että mun mielestä, että jos on vaikka viikonloppuisin, et ole töissä, olet ravintola-alalla ja työtön, niin kannattaa käydä kokeilemaan vaikka vaeltamista. Mä kävin testaa semmoista viime viikonloppuna ekaa kertaa 10 vuoteen, koska normisti aina töissä viikonloppuisin, se oli ihan sikahauskaa ja mietin, että tämä on ihan hyvä, että pystyy niin kuin siis välillä tekemään kaikkea tuommoista. Siis mulla on ihan sama. Mä olin sanonut ulkoilua, mitä ei normaalisti niin kuin duunien ohjelta tule hirveästi tehtyä. Ja se raitin ilma kyllä piristää yllättävän paljon. Kyllä. Ja tietysti kaikki ulkohommia, päässyt vähän touhuilemaan kotossa. Niin toimii. Se toimii. Kyllä. Hei, oikein paljon kiitoksia, Tofe. Kiitos, että sain tulla. Standing Navy, yeah. We're gonna make it feel alright. Standing Navy.